No se oli kyllä minun puheenjohtajaura aikana niin kaikista semmoinen mieleen painuvin tapahtuma ja niiden muiden hyvien tapahtumien joukossa, kun se oli ensimmäinen laatua, mitä ainakin Euroopassa on ajettu keskellä kaupunkia moottorikelkalla kilpaa. Ja sen tiimoilta tapahtui aika paljon kaiken näköistä. Tosi mittava voimanponnistus ensinnäkin kerholaisilta sen rata-alueen suunnittelu. Ja ensimmäinen tämmöinen asia, mikä tuli vastaan viranomaisten kanssa, oli neuvottelussa sitä turvallisuusasiasta ja esitin, että se rata tehtäisiin profiililtaan, että se on metrin penkat siellä lähes pystyjyrkät, ettei ne kelkat sieltä pääse pois. Ja no, se ei sitten päättävälle viranomaiselle, hän ei pitänyt sitä ideaa hyvänä, niin en muuta keksinyt siinä, kun sanoi, että niin, että olethan sinä nähnyt telkkarissa formulakisoja ja niissä on niitä rengasvalleja, että tehdään semmosia. No siinä sitten yhdessä todettiin, että sehän se on loistava idea ja en vaan siinä vaiheessa arvonnut, että kuinka se meitä kerholaisia työllisti tämä idea sitten. Koko talvi tuolla Lehtorannan Erkin pajassa tehtiin niitä rengasnippuja. Mömmön Pekka hoiti ne renkaat tuolta Hietavaarasta sinne ja sitten kerhon talakolaisjoukko niitä niputti, että saatiin siihen lähes koko radan mitalta niin niitä kummallekin puolelle niitä rengasvalleja. Se oli aika mittava panos ja sitten kun oli vielä kertakäyttökamaa yöllä kun kisa oli päättynyt, niin oli sitten viety pois lumet ja renkaat. No, viranomaistoiminnassa siinä sattui silloin, että kun kisa oltiin illalla rakentamassa, sen piti alkaa sitten jossakin vaiheessa, niin joku kysyi multa siinä sitten, että onko meillä semmoinen joku kuulutuslupa. Ja me, että no ei hyvänen aika semmoista. Ja perjantai-ilta lähes 16 oli jo kello, niin äkkäsin siinä poliisiauto ja partion ja menin kysymättä, veisikö ne minut tuonne laitokselle siitä kiireen vilikkaa. Ja sain kyytin sinne ja Välimäen Akun, taisi olla silloin komissaari Akun juttu, sille soitti hänelle mennessä, että tämmöinen lupaa tarvitaan, niin kirjoita se vaikka lupiasken kanteen niin sanotusti ja tuo hänelle. Ja niin me saatiin lupa. Kansliatytö kirjoitti sen 16 jälkeen luvan voimaan ja se lupa oli sitten kunnossa viimeinen, mikä tarvittiin. Siitä se sitten episodi jatkui, kun tuntui, että tässä on vähän niin kuin saanut tehdä töitä, niin kävelin sinne rata-alueelle sitten sieltä poliisilaitokselta sen ajavan kilometrit saa vähän hengähtää, niin mulle näytettiin, että katoppa, että ratamestari potkii paakkuja tuolla pohjahovi eessä että se on onnistuttu suututtamaan täällä. Ja siitä sitten alkoi työmaa, että sai ratamestarin puhuttua ja lepytettyä siinä, että hommat jatkuu. Ja niin sitten kello 18, kohan se oli vain 19, kilpailu piti alkaa, niin kaikki oli kunnossa. Ja kisa ajettiin, väkeä oli hirvittävän paljon sitten katsomassa. Sillä oli porokisat yhtä aikaa siinä. Ja sen jälkeen, kun viimeinen lähtö oli tullut, niin talakolaiset alkoi töihin. Ja aamulla 6 aikaa oltiin napapiirin sellillä sitten kahvilla, kun tiealueet oli puhistettu ja kaikki tavarat oli viety pois. Että siinä oli kyllä yksi niitä kelkkamessujen lisäksi suurimpia tämmöisiä voimankoitoksia, mitkä kerholaiset silloin toteutti ja järjesti. Että se oli semmoinen, ja vieläkin taitaa olla ainoa kisa, joka on ollut ajettu puhtaasti katualueella. Ja eikä ihan helposti tajeta ajaa uudestaan, musta vähän tuntuu, että se ei ihan helposti onnistu. Mutta toivottavasti joku sitten jossakin vaiheessa voi tämmöisenkin tapahtuman uusia. Tuliko sinne sitten kritiikkiä sitten jotenkin näiden kaupungin asukkaiden puolesta? No joo, siinä Aallonkatu, Koskikatu, Valtakatu, Kolmion sisällä olevasta taloyhtiöstä, joka oli niin sanotusti motissa sen koko ajan. Sehän oli kyllä varmistettu, että sinne pelastusajoneuvo pääsee tarvittaessa niin nopeasti, että rata saadaan auki ihan muutamassa hetkessä, niin siihen oli valmistauduttu. Ja itse kiersin
kaikki asukkaat jokaiseen postilokeroon kävin viemässä tiedotteen siitä tapahtumasta ja sitten myöskin omat yhteystiedot sinne, että jos on jotakin ongelmia, niin ottaa minuun yhteyttä, niin katsotaan, miten ne voidaan järjestää. Ja kahdelle ihmiselle sitten, heillä oli tarve päästä liikkumaan, niin sovittiin, että liikkuvat taksilla ja me maksetaan se homma ja että he saavat hoidettua asiansa kuntoon. Ja kaikki oli siinä vaiheessa tyytyväisiä, mutta tokihan tuommoisessa tapahtumassa sitten niin jälkeenpäin tuli siitä, että taloyhtiö teki siitä valituksen ja siellä oli näidenkin henkilöiden, joiden asiat oli pyritty järjestämään hyvin, niin nimet. Johtuko sitten taloyhtiö jonkun voimakkaan henkilön painostuksesta vai mistä, mutta tuli siitä sillä lailla sitten palautetta siinä. Ja toisaalta minä ymmärrän, että aina kun ihmisten elämää jollakin lailla hankaloitetaan, niin siitä joku tahtoo sitten valittaa, että se ei ollut sinällä se mikään yllätys. Ennemmin yllätys olisi ollut se, että jos siitä kukaan olisi mitään valittanut sitten että ainahan se joku, mutta se oli mikä oli jännä, että melusta ei kukaan kuitenkaan valittanut. Jo siihen aikaankin kilpakelkat, niin isot kelkat oli, ne oli varsin äänekkäitä kuitenkin ja kyllähän siellä väki oli joka parvekkeella ja ikkunassa katsomassa silti, että mielenkiintoinen tapahtuma se oli heistäkin. Joo. Kisa oli sinällään hieno tapahtuma, että niin kuin väkeä oli pakkautunut siihen radan ympärille käytännössä niin kuin koko sen radan ympäristö, minne ihmisiä päästettiin. Ja tunnelmahan oli niin kuin hieno. Ja tietenkin sitten se, niin kuin se LAMKin tekemä tämmöinen talkootyö, että siellä oli 1,5 metriä korkeat rengasvallit kiersi niin kuin ympäri radan. Ja ne oli vielä silleen, että ne oli niin kuin tämmöisellä panierilla niputettu niin kuin nipuiksi. Eli se oli sellainen yhtenäinen ketju ja kahta puolta rataa, eli olihan sitä jonkun verran niitä renkaita. Renkaita kerättiin noista rengasliikkeistä kaikista. Joo. Pitkin sitä kesää ja kesällä aloitettiin jo se homma ja syksyllä. Yhtenä, muistaakseni se oli niin kuin lauantai-iltapäivänä ja iltana. Mun mielestä finaalit oli joskus 7-8 aikaa, että jos en ihan väärin muista. Mutta että kyllä se meni niin kuin sinne illan puolelle se tapahtuman päättyminen. Ja sehän oli niin, että 4 meitä muistaakseni kerralla oli radalla. Että niin se taisi olla, että 4 kuskia joo. Erissä ja 4 taisi olla vaan finaalissakin, ettei ollut enemmän. Oli semmoinen pieni onni siinä oli, että sehän se porokisa oli sitten niin kuin samoihin aikoihin siinä. Niin me saatiin osa lumesta jättää sitä porokisaa varten siihen keskustaan. Mutta kyllähän se renkaajien niin kuin paketointi ja laittaminen ja kuljettaminen. Ja sanotaan, että Välimäen Aku oli silloin poliisi viranomaisena, joka luvan myönsi ja vähän silleen alahuuli vavisten sen, niin kuin sen luvan myönsi ja mulla on semmoinen muistikuva, että se taisi kisan jälkeen sanoa, että eiköhän nämä tapahtumat ollut sitten tässä. Että olihan se tavallaan niin kuin hieno, mutta sitten just se, niin kuin se toinen puoli siinä, että me haettiin tosissaan kilpaa, että eihän se mikään näytös ollut. Ja sitten ihmiset on siinä niin kuin 2 metrin päässä, niin kyllähän ne riskit oli tavallaan puolin ja toisin niin kuin isot, että ei ehkä niin kuin, no johonkin paikkaan se vielä voisi onnistua tehdä, mutta ei ehkä ihan tuolla lailla. Joo, että tuleeko se tuskin nähdään tämmöisiä? Emme usko, niin kun varmaan jotain tapahtumia voidaan tehdä, mutta sanotaan, että ajettaisiin ihan niin kuin tämän päivän pro-ukot ajaa siellä tosissaan kilpaa, niin en näe niin kuin realistisena, että mentäisiin kadulle ajamaan. Joo. Se oli vuosi, että ajettiin G-tyypi. Lynxi G-tyypillä ensimmäistä vuotta ja silloin oli 440 vakiokilipurilla ajettiin sitä kisaa ja se muista semmoisia asioita, että se oli tehty tosiaan siihen pohjahovin nurkalta vanhan tai liekkö sen vielä nykyäänkin tämä Doris baarin nurkalta ajettiin ylös ja käännyttiin vasemmalle sinne Arctic Light Hotellin suuntaan ja sitten taas vasemmalle sitten uudesta tänne pohjaovin suuntaan. Oli kolmiomainen se rata ja olihan se siihen aikaan melko huikea juttu, että keskellä kaupunkia päästiin ajamaan kelkalla ja kilpaakin vielä oikein, että porukka oli kyllä tosi hyvin kyllä, se oli taisi olla niin, että ei kaikki edes oikein nähnytkään mitään, kun oli niin mustanansa ne tienvarret porukkaa
aikaan silloin, että semmoisia nyt ensimmäisenä tuli mieleen siitä vuodesta. Onko tämmöistä samanlaista kaupunkikissaa ollut muuta? Oletko ajanut maailmalla? Sen päällä ei nyt tule mieleen, että semmoista oli. Että kyllä siinä mielessä on ollut kyllä aika ainutlaatuinen kisa. Se oli hieno kilpailu. Se oli varmaan kyllä Lapin moottorikelkkailijat teki siinä hirveästi töitä, että se onnistui se homma. Ja siinä oli sitten sattumien summa, niin siihen saatiin siihen rata-alueelle tosi paljon lunta. Eli siinä oli sitä lunta, ainut vaan, että se oli aika kova se ratapinta, että se oli vähän niin kuin jäätiköllä. Ja yleisöähän siellä oli tosi paljon. Ja se oli semmoinen aika semmoinen tiuha tahti, niin siinä ei ollut hirveästi pausseja, että siinä ne koko ajan pyöri se homma. Ja monihan sitä on jälkeenpäin muistellut, että se pitäisi olla uudestaan, mutta se taitaa nykyisin olla mahdotonta sulkea kaupungin keskusta. Ei se taida onnistua, mutta omalta osalta se taisi se kilpailu semmoiseen pieneen kuperkeikkaan sitten päättyä. No ei siinä sen vakavampaa, mutta mutta joo, hieno tapahtuma oli ja hyvät muistot on jäänyt siitäkin mieleen. Lapin moottorikelkka Lynxi, Jussi Purra, Muonion moottorikerho Skidoo, Matti Tuukko, Lapin moottorikelkkailijat Kovaris, Hannu Toppola, Länsi-Pohjan moottorikelkkailijat Lynxi, Johannes Kotala, Kemijärven moottorikelkkailijat
Lynxi. Siinä nämä ensimmäiset T380-luokan kilpailijat. Niin ensimmäistä juniorikertaa ovat ensimmäistä kertaa nyt sitten Suomen maailman historiassa. Ajavassa Stadioncross-kilpailuokan kumaralla. Ensimmäinen kierros on käynnistynyt, joulupukki on lähettänyt ja niin kuin näitte, varsin hurjaa vauhtia lähtevät 386-hetkin kelkat. Taipumero 18. Hän on Jussi Purra Muoniosta, joka on ottanut tuon johtopaikan. Ja pelkkä kilpailu kestää tämän ensimmäisen erään kohdalla 3 kierrosta. Ja voittaja menee suoraan jatkoon. Jussi Purra Muoniosta hän ajoi ensimmäisessä tonttorikokkilpailussa, miten tahtoi voittoon. Ja on ottanut nyt varsin hyvän lähdön. Ja sitten numero 44. Matti Tulppo. Rovaniemi, Lapin moottorikelkkailijan juniorikuljettaja kakkosena. Hänen isänsä vetää eräsettyä tuolla Nakokyvillä. Lähellä sitä joulupukin kammaria siinä aivan vieressä. Ja minä sanoisin, että joulupukin vieressä se iso numero 44 isä. Ja jännittää poikansa puolesta yhdessä. Ottaa voiton Matti Tulppo hienosti kakkosena. Ja sitten sieltä taisi tulla Antti Niskomatti Salo, oliko Niskomatti Mäkkäläjärvi tuossa joukossa vielä mukana. Ja niin on puoli pudonnut ja näin saa parhaan lähdön siitä numero 31. Arto tuiste viemään joukkua ja niin kuin näette, lumi lentää takavalo. Kysy kelkkaa Risa-Leena painaa tänne. Sitten on laitavaran kulmauksen sen jälkeen kelkatavan etymättömissä. Tulevat tuolta aallonkadulle hetken kuluttua. Ja vie tuota joukkoa. Toisen polven kilpailija, hänen isänsä. Esko Tuisku ajaa tuolla isommassa luokassa myöskin tänä iltana. Ja Arsi Leenisen nimi on sitten sellainen, että saattaisi tulla jatkopaikka tästä lähdöstä saman tien. Ja jälleen kelkat ovat tuolla näkymättömissä, tulevat sieltä. 5. Johannes Kotala Kemijärveltä. Ahdistelee Artsi Tuiskua, 1 kierros on vielä jäljellä. Ja numero 12 on täällä, Jaate Härkönen, joka pitää perää tuossa joukossa. Ja Artsi Tuisku vie joukkoa ja takavalot palaavat kelkoissa punaisina tuolla, kun kelkat nousevat valtakatua kohden tätä Koskikadun alapäätä. Hukkasen Harju. Tämä yksi Artsi Tuisku, joka ottaa ja vie tämän ensimmäisen sijaan tässä lähdössä. Ja se takaa hänen jatkopaikkansa, eli finaalipaikkansa. Niin putoaa ja lähtö pääsee tapahtumaan. Ja numero 16, numero 35, numero 16 ja punainen lippu. Ja punainen lippu. Eli lähtö keskeytetään. 5 sekuntia. Ja näin on puomi pudonnut. Ja nyt lähtevät sitten jälleen 25 ja 35. Puihin ensimmäisiin lähtöihin ja käsittääkseni sisäradalta numero 35. Jarkko Kallio. Aika tuosta. Ammattimiehen ottee tuota sisäradan kautta itsensä kärkeen. Ja tulee hetken kuluttua. Aallonkadulle valot välähtelevät siellä. Numero 25. Jaakko Kurikka kilpailussa kakkosena. Ja niin kuin nähdään, siellä vaihdetaan ajolinjaa. Kolmantena oleva kilpailija pyrkii ohittamaan siellä. Jaakko Kurikkaa, mutta ei pysty tuota tekemään, kun Jaakko Pallari numero 35 on noin kelkan mitaan edellä. Kierros jäljellä. Jarkko Pallari numero 35. Ja 27 Jarmo Koivisto lapimoottorikelkkailijan juniorita on tuossa vaiheessa. Peränpitäjänä kun Jarkko Pallari todellakin vetoka joukkoa viimeiselle kierrokselleen. Ja 3 kierroksen sähkä lähtö on viimeisellä kierroksella. Hän ottaa voiton ja hän menee jatkoon. Suoraan tuulettelee mennessänsä siinä. Tomi putoaa ja numero 5, numero 44 ottaa hieman lähdön. Hieman lähdön hän lähtee siitä ikään kuin rakettiliikkeelle. Matti Tulppo 82 syntynyt Lapin moottorikelkkailijan nuoriskuljettaja. Otti kärkipaikan ja lähti viemään joukkoa. Katsotaanpa pystyykö Matti Tulppo tuon hyvän lähtönsä turvin tulemaan ensimmäisenä ruutulipulle. Numero 3 on siellä Antti Niska, joka Antti Tulppoa, ja minä luulen, että isä Tulppo on nyt sitten pikkuisen jännänä. Eikä siellä varmasti kovin vähän herkostunut ole myöskään Niskan isäpappo, jotka tuolla on niin kuin lastensa puolesta jännittävät. Nyt sitten kumpi näistä junioreista menee finaaliin. Onko se Antti Tulppo vai onko se Antti Niska?
Samana numero 44, numero 3, numero 5 on siinä kolmantena. Hän on Johannes Kotalkevijärveltä, joka on tuossa kolmen kärkiryhmässä. Ja täällä sitten numero 12. Ranne Hartonen hakee kokemusta varmasti tällaisella Stadion Cross-radalla, kun seuraava lähtö ryhmittyy ja viimeinen kierros on käynnistynyt. Ja tuleeko sieltä numero 44 vai tuleeko sieltä numero 3? Mikko Jouton voiton Antti Visko. Ja hänelle antoi varsin hyvän vastuksen Matti Kukko. Lomateksin kuljettaja saa varsin hyvän lähdön ja ottaa ylivoimaisen lähdön tuossa. Isko Matti Näkkeläjärvi Lomateksin kummipoika ottaa tuossa lähtö. Kiihdytyksestä kärjet ja viettää. Hän on ottanut sinustuspisteen kummipoikana. Arto Tuisku Roikoneen. Huomas Kraatari Rukka osakeyhtiön. Näkkeläjärvi Ylä-Lapin kelkkoilijoiden yksi kuljettaja. Ja Lomatex on siinä paidassa. Isko Matti Näkkeläjärven paidassa. Tuo vaatakunnan joka on monta vuotta ollut samana kuvioissa, on myöskin vahvasti kuvioissa istumatti Näkkäläville. Ja hänellä on turvallinen etumatka tuossa, kun siinä numero 27 Jarmo Koivisto on joutunut nyt sitten jättäytymään kilpailusta viimeiseksi. Heillä on todellakin kummi poikia. Isko Matti Näkkeläjärvi voittaa, miten tahtoo, tuulettelee mennessänsä ja kaikki muut kilpailijat sitten hänen perässänsä. Ja sitä tulee kaiken aikaa arvokasta kokemusta tällaisesta sähäkästä, nopeatekkoisesta kilpailusta. Ja näin lähdetään. Ja niin lähtee numero 1, niin lähtee Janne Tapio siellä. Niin kuin nähdään, niin Janne Tapio painaa ja vie joukkoon. Tapio numero 7, numero 1. Koneliike Seppo Koiviston kummipoika tulee. Automaalaamo sentterin Lasse Ingvarsson ja Lomateksin Pertti Laine. Näin menevät 5 kilpailijaa ja Janne Tapio on varsin ylivoimainen myöskin tässä Stadion Cross-tyyppisessä kilpailussa. Tuo numerolla 1 ajava. Lomimoottorin kelkkailija oli 75 vuonna syntynyt. Nuorukainen, joka on teknillisessä koulussa, ajaa lynskelkkaa. Hänen kisakumminsa on koneliike Seppo Koivisto. Mitä on ottanut etumatkaa, kun viimeinen kierros käynnistyy. Numero 9, Seppo Mäkitalo. Kakkosena. Ja viimeisenä siinä on numero 16, Lasse Ingvarsson Ruotsista Maalungista automaalaamo sentterin kuljettajana. Ja viimeinen kierros on käynnistynyt. Janne Tapio on jo. Janne Tapio on jo tuolla Aallonkadulla. Kyllä hän on varsin ylivoimainen. Hän on täysin ylivoimainen tässäkin lähdössä. Näin Janne Tapio tulee. Menee jatkoon. Koneliike Seppo Koiviston kummipoika Janne Tapio. Sitten numero 9, kakkosena numero 2. 42 Pertti Laine Lomateksin. Lomateksin verejä puolustaen on sitten kolmantena ja ratamestari lähtee. Puomi putoaa ja niin lähtee numero 41. Tomi Ahmasalo ottaa siinä valtavan hienon lähdön ja todellakin lähtee viemään tuota joukkoa. Kyllä tässä nyt nähdään se, että mestari tulee mestareita myöskin tuossa lähdössä ja Tomi Ahmasalo. Numero 41 Lapin moottorikelkkailija on Sninukoski, jonka paidassa lukee City Hotel. Takio kelkallaan. Ja tasaisin välein 4 kilpailijaa siellä sitten pöllyttelee lunta ja nousee tätä koskikatua ylöspäin. Ei olisi varmasti ne äijät, jotka joskus oravan nahkanippu olkapäällään nousivat Kumpasen harjua kohden noin 60-70 vuotta sitten arvanneet, minkä näköisillä vehkeillä. Ahmasalo ei olekaan enää kärjessä. Tomi Ahmasalo ei ole kärjessä, vaan 4 kilpailijaa on nyt sitten enää menossa viimeiselle kierrokselle. Jaa. 4 kilpailijaa vielä ollutkin. Ja oli Tomi kärjessä. Neljäntenä, juu kyllä, nyt on käynyt joku häikkä, katsotaanpas kuka sieltä tulee. Sieltä tuli numero 30, Henri Alahuhta, joka ottaa voiton. Henri Alahuhta otti voiton ja
Tomi Ahmasalo ei tuossa nyt sitten pystynyt pitämään tuota kärkipaikkaa, vaan numero 40-30 Henri Alahuhta. Kolarissella menee jatkoon. Numero 43 Pekka Tuovila, Metsähallitus Villi Pohjolaan. Ottanut Pekka Tuovila 19, Tomi Syrjälä Lapin kansan kuljettajana numero 11, Juha-Pekka Peuranen, Extreme Power ilmoittama, Neste Oijustie ja Ari Kasasta kaivataan. Ari Kasanen ei ole kuitenkaan tuossa mukana. Ari Kasanen, jonka on Värimarkku Extreme Power Team. Värimarkku ostanut, Ari Kasanen ei ole joukossa. Ja sanoisinko, että sisäradalta lähtee kilpailija, joka ottaa kärkipaikan. 4 kilpailijaa oli tuossa joukossa. Ari Kasanen ei ollut. Hän ei valitettavasti ole päässyt tuohon mukaan. Oliko se Pekka Tuovila numero 43, joka numero se on 43. Se on Pekka Tuovila, tuo enduro-spesialisti, joka on tullut Rovaniemelle ajamaan tätä katurata kilpailua. Vie tuota nelinkelkän joukkoa Sinijärveltä. Tulee tämä Pekka Tuovila Daltonin veljeksien keskimmäinen jäsen. Hän on syntynyt, ei tässä olekaan syntymäaikaa. Mutta ei hän enää ihan poikainen ole. Ja se on 43. Viimeiselle kierrokselle mennään tasaisin välein. Edellisessä lähdössä viimeisellä kierroksella tapahtui ratkaisu. Tapahtuuko tässä lähdössä? Voittaako Pekka Tuovila? Voittaako Metsähallitus Villi Pohjola? Tuleeko Teo Lehtimäki Oy, Lapin kansan Neste Oijustie vai Värimarkku, joka ensimmäisenä tuolta tulee ja valot palaavat. Pekka sitten ohitse numero 19. Toni Syrjälä, mutta Tuovila vetää pitemmän korren. Tuovila menee jatkoon. Pekka Tuovila tuosta jatkoon. Ja näin lähtee jälleen raju lähtö tuosta ja sieltä sisäkautta jälleen yhteen kärkeen. Ja oliko se Lapin moottorikone, kyllä Extreme Power Team, Antti Katlavin moottorikelkkailijoiden 79 syntynyt Antti Niskala numero 12. Sitten pikkuisen mätkähdetään ja siinä tapahtuu ohitus ja pikku pökkäystäkin tuossa, kun Antti Niskala painelee tuolla kärjessä. Ja hänen kilpailunumeronsa on tuo 12 ja Lapin moottorikone on pistänyt pojalle hankkelin päälle. Ja keittiökaluste Lappi tulee siellä toisena, Heikki Toppala. Toppala pitää tuota kärkipaikkaa. Ja Ukko Rukka on jäänyt nyt sitten tuossa joukossa viimeiseksi, vaan se ei meinaa mitään. Joukossa mukana ja pikkaisen siinä kertoinen. Viimeinen kierros on alkanut. Ja Antti Niskala, nuorukainen Rovaniemeltä, on menossa kohden jatkoa, mikäli tuo viimeinen pätkä nyt sitten kunnialla selvitetään. Aallokatua tullaan alaspäin. Lapin vuokrakone voittaa tämän lähdön. Noin! Auliksen lippu heiluu sieltä. Ja numero 12 menee jatkoon. 5 sekuntia. Ja niin lähtee Esko Tuisku. Niin menee Esko Tuisku ja lähtee ja painaa tuolla niin, että tekarit pitää kyllä olla pulverilla kiinni. Sen verran pätkytteli tuossa noin Esko Power-tiimin värejä puolustain Rukka, Jari Joki, Vauhtikampi, Kotileipomo, Anko. Harri Antinkaapo kakkonen. Esko Tuisku vie joukkoa, tuo vanha kokenut konkari, ja Harri Antinkaavon hypyt ovat mitä melkoisia. Poika painelee siellä kylkimyyryä ja käyttää niin sanottua soljuusaksia. Ja siellä Vauhtikampi ja Kotileipomo Antinkaavo jännittää täällä katsomon puolella, kuinka tuossa tulee käymään. Herra Esko Tuisku on ottanut komeasti kärkipaikan tuossa. Ja vie tuota joukkoa, viimeinen kierros alkaa. Ja valot välähtelevät tuonne talojen seinille. Täältä on mahtava katsoa takapäin tuota kelkkojen menoa. Valtakatu on
Aloitettavissa valot tulevat tuolta aallon kadulle näin. Menee jatkoon. Suoraan vilkaisee taakseen ja on varmasti tyytyväinen. Näin tämä erä. Ja niin lähdetään. Niin lähdetään. Ja tasainen, varsin tasainen lähtö. Tuomo Forssell ottaa kuitenkin kärkipaikan. Tuomo Forssell ottaa kärkipaikan ja painelee siellä poikittelee tuossa. Katalla ottaa sitä kautta ja siirtyy valtakuolelle näkymättömin. Yksi, kaksi, kahdeksan. Pikkasen tekniikka pettää, mutta katsotaanko jos me pystytään... Se ykkösmikki takaisin, niin saadaan. 1, 2, 3, 4. Joo, kyllä lähtee. No niin, tuleeko se? Onko se vaihtanut ykkösen takaisin? Tapauksessa on keulilla ja hän on menossa viimeiselle kierrokselle johdossa. Ja painaa tuonne valtakadulle. Noin, kelkan mitään edellä, muita. Ja nyt on sitten jännitys varsin korkealla. Kuka tulee aallolta? Valot välkähtelevät sitten. Kuka se tuli? Ja Tuomo otti tuon ensimmäisen paikan ja menee jatkoon. Meillä hiukan teppuilee tämä mikrofoni täältä, minä kokeilen tuolta pois. Ja niin saa numero 9 varsin hyvän lähdön. No Seppo Mäkitalo ottaa enontekijän poika lähtee tuosta ja menee, mutta pysyykö kärjessä? Minusta tuntuu, että kärki taisi vaihtua. En mene vammomaan, mutta siltä se hiukan vaikutti. 24 on ottanut kärkipaikan. Mika Alalahti, motocrossimies Länsi-Pohjasta, menee tuolla ja vie joukkoa. Hän otti tuossa, niin kuin minun vanhat silmäni tuon totesivatkin, että hän otti kärkipaikan ja meni kärkeen, kun toinen kierros on käynnissä. Kesäisistä moottoripyöräkilpailuista viimeinen kierros Alalahdelle ja kyllä Alalahti menee menojansa tuolla. Ja vaikuttaa siltä, että nämä kaksi muuta kilpailijaa eivät hänelle nyt sitten pysty edes nokkaa koputtamaan. Mistähän lienee tuokin sanonta tullut tuon nokan koputtaminen? Koputtaa nokki. Ekka koputtelee nokallaan. Numero 34. Mika Alalahti menee jatkoon. Ja näin vilkuilee tuonne alustaan ja niin on Mika Alalahti sitten peliin pelannut. Ja valintatalosta ja täältä ulkoreunasta lähtee Tomppa Ahmasalo. Nyt sitten City Hotellin Tomppa menee siellä ja pystyykö sitten kysymään kärkipaikalla. Tähän Tomppa ei valitettavasti pystynyt tuota ykköspakkaa. No tulee kyllä, ja nyt on ottanut kaulan Jari Ahmasalo. 31 Janne Jurveliin Teo Lehtimäki. Yksi on joukosta. Kilpailija on. Ja pätkii ilmeisesti mikrofoni. Pätkii, katsotaan mitä tapahtuu. Sieltä Tomi Ahmasalo tulee. Kasetumatka Janne Jurveliin ei pysty vastaamaan tuossa. City Hotellin Toppa. Teo Lehtomäki. Ja kuka siellä nyt sitten olikaan kolmantena. Ja Kai Jussila Kittilästä. Kolmantena yksi on joukosta. Toissa viimeinen kierros. Ja Tomppa Ahmasalo tulee sieltä. Hän tulee tuolta ja kyllä nyt Tomppa onnistuu. Kyllä nyt Tomppa onnistuu. Näin täytyy sanoa. Ja siinä numero 41. Tomi Ahmasalo menee jatkoon. Näin menee 41. Jatkoon Janne Jurveliin kakkonen ja Kittilän mies sitten kolmatten. Ja näin sitten mennään rinta rinnan kyllä ja Honkanen ottaa mitä melkoisia mätkyjä. Ei kuitenkaan pysty kuin kolmanteen tilaan. Hurjanne
todennäköiseltä näyttää tältä takaa katsottuna tuo. Siellä on niin sanotusti vanhan kansan resorit kyllä. 33. Henri Toppala on ottanut. Katsottas vaan, nuori herra Toppala. Nyt sitten Toppala on kerrottu. Eikki sormit peltus pystyyn ja että olla rukka paita päällä Henri Toppalalla, kun hän ottaa tuossa kärkipaikan. Ja rukka paita päällä. Ja viimeinen kierros on alkanut. Ja Henri Toppala hoputtelee kelkkaansa tuolla hyvin tyylikkään näkyisesti. Ja viimeisen kierroksen. Rukka menee kelkkalehti toisena, Lapin kanssa kolmantena. Omateksi jäi tässä vaiheessa neljänneksi. Näin lähtee. Sisäkautta lähtee. Esmotorssi K. Ja sentteri on kakkosena siellä. Automaala on ilmeisestikin kuin Esmotorssi. Ja kahden koulu on tuolla ylhäällä. Eli ensimmäinen kierros. Esmotorssi menee ja vie tuota joukkoa. Niin, aivan vaikka tämä tietenkin on tämä numero 20 Kesmo-lainotekniikki, mutta Kesmo-torssi ja Ailumakka. Ja menee johdossa kyllä ja jättää koko ajan siinä kaksakilpailijaansa. Ja näin sitten viimeistä kertaa tuonne Hontakadun puolelle. Ja nyt sitten silmät tarkkana tuonne Aallonkadun alkuun. Vanhan kaupungintalon kulmaa matkailutoimiston vieressä. Sieltä tullaan, ja kyllä sieltä Ailumakka tulee Kesmo. Pätkii. Ja niin menee Ailumakka jatkoon. Näin on tämä karsintalähtö suoritettu, ja Ailumakka nähdään tuolla jatkossa. Huomi fotoaa. Ja numero 7 ottaa kärkipaikan. Ja vauhtikampi painelee siellä kärjessä. Kotileipoma Antin Kaapo. Tämä on muuten kova leipoma. Tekee aukkaita pullia. Vauhtikampi myyti polariksia. Nuori mies. Ja sitten on hirmuista kirikon. Ja sitten. Oho. Pysy. Vain ne oli, etteikö kelkka lähtenyt itään ja äijä länteen. Mutta katsotaanpas, kuinka tuossa nyt sitten käy. Ja sitten, nyt sitten kävi sillä tavalla, että Peuranen joutui tuossa antamaan ilmeisesti nuorelle 7. Antin Kaavolle tieto, mistä tuo tilanne muuttui. Vauhtikampi kotileikon Antin Kaavo meni kärkeen ja Neste Oijustie jäi kakkoseksi. Katsotaanpas kumpi tulee. Ja kyllä vaikuttaa siltä, että numero 7 ottaa ja menee jatkoon. C-luokan juniorit finaalilähtönsä ja sen jälkeen tämän 440 vakiokoneiden lähdön finaali. Meillä on vielä 7 sähäkkää lähtöä tänä iltana, kun kello on varttia vaille 8. Ja niin lähtö pääsee tapahtumaan. Tasainen lähtö. Numero 11. Kärkipaikan. Juha-Pekka Peuranen. Over Team Neste Oijustie. Ja sitten siellä on kelkka. Ja punainen lippu tulee radalle ja lähtö keskeytetään. Tero Lehtoranta, joka ajoi tuossa numerolla 2 harjoituskilpailussa muuriin, on käynyt tarkistuttamassa jalkansa ja siellä ei ole mitään. Ja nyt sitten ottaa 31, ottaa siellä kärkipaikan. Tuli löi tuolta jostakin pelaamatosta, kipunoita. Ilmeisesti siellä laakeri pikkuisen taitaa ottanut itseensä Janne Jurveliin, Teo Lehtimäki KY. Ja tulee tuolta. Kärsä on pikkaisen ottanut itseensä. Teo Lehtimäki Polaris Janne Jurveliin, Rovaniemi Nuorukainen kärjestä.
menee siellä ja tuttuu pitävän heiluttavan politiikkaa tässä lähdössä. Tämä nuori mies on varsin armokas harjoittelija. Hän ajaa motocrossia kesäisin ja nyt sitten tuo moottorikelkkailu on ottanut ilmeisesti yliotteen tästä nuoresta miehestä. Numero 31. Teo Lehtimäki kommandiittiyhtiön kummipoika. Ja sitten numero 8, moottorikelkkalehti. Ja tämä tulee sitten numero 11 pois. Ilmeisesti kelkka on kuitenkin sen kriotunut, että hän ei pystynyt jatkamaan kilpailua. Ja katsotaanpa numero 31. Ja kyllä numero 31 siinä puolensa. Ja tulee ruutulipulle ensimmäisenä, menee jatkoon. Tuolettelee tullessansa 45. Kai Jussila Kittilästä, sitten numero 8. Janne Honkanen, moottorikelkkalehden kummipoika. Ja niin menee numero 5. Ja kyllä se Janne Tapio ottaa tuon kärkipaikan. Ja hirmu vauhtia painetaan tuota vastaan, että sitä mennään todella lujaa, vaikka se tuo katikko siinä onkin. Kelkat menevät sinne. Tiedättekö muuten, minun rinnassani on tuollainen Lapin moottorikelkkailun logo. Minä tänä päivänä keskustelin tämän logon isän kanssa. Hän on Olli Keskinen. Janne Tapio, koneliike Seppo Koivisto. Sitten siellä mennään peräkkäin, tuo kolme kertaa painava päivä peräkkäin. Ja Janne Tapio tuntuu menevän, miten katsoo tuolla kärjessä. Tielonen on tekijän Ailumakka. Numero 20 jostakin mutkassa tulossa ja Janne Tapio tulee. Hän on ylivoimaan. Se viimeinen kierros. Katsotaan kuinka tilanne kehittyy. Sehän kehittyy varmasti sillä tavalla, että Janne Tapio voittaa tämän lähdön, jos ei tuolla tekniikka. Ne ei petä tekniikka. Janne on jo tuolla aallonkadulla. Sitten siellä Henri Alahuhta on kakkosena, tuo numero 30. Ilmeisesti pitää kakkospaikkansa. Ja nyt tästä menee jatkoon Janne Tapio. Hän on finalisti ja tuulettelee mennessänsä. Noin, Alahuhta on kakkonen. Sitten numero 34. Mika Alalahti kolmas. Ja oliko sitten Ailumakka mahdollisesti neljäs? Kyllä. Janne Tapio menee finaaliin. Seuraava lähtö on täällä valmiina. Ja siellä avustajat tekevät hartiavoimin töitä. 43. Pekka Tuovila. Metsähallitus Villi Pohjola. Pekka Tuovila täältä tulee numero 1. Numero 30. 34 ja Ailumakka numero 20 tulee viimeisenä sieltä pois, kun täällä numero 43, Metsähallitus Villi Pohjola, Pekka Tuovila, Kemijärvi Polaris. Numero 41, Tohmi Ahmasalo, Lapin moottorikelkkailija, Skidoo City Hotelli. Ja numero 7 on sitten siellä Harri Antinkaapo, Vauhtikamppe, Kotileipomo, Antinkaapo, Polaris, Lapin moottorikelkkailijat, Rovaniemi. Ja numero 12, Antti Niskala, Artikat Extrem Power Team, Lapin vuokrakone ja Artikat ja Rovaniemi, nuoret miehet. Lapin moottorikelkkailijoiden kasvatit ovat siinä rinnakkain. Ja niin on lähtö tapahtunut ja 41 ottaa lähdön. Ja Tomi Ahmasalo ottaa lähdön numero 41. Lähtö on varsin ratkaiseva tässä, mutta ei kuitenkaan kaikkea merkityksellä. Tämä on Lapin moottorikelkkailijoiden Skidoo City Hotelli. Otti lähdön tuosta. Ja tulee sieltä kärjessä. Kyllä tulee kärjessä. Kyllä Ahmasalon lainapeite tulee kakkosena. Ja sitten siellä kaatuu. Siellä tultiin sitä kautta kyllä rajusti. Kylkeen ja näin ollen siellä sitten Niskala jäi. Keltaiset liput pyörimään siellä. Todellakin pyörimään. Ja Niskala, pistäkää ne jotain kuria siihen systeemiin. Ei vastavirtaa Niskala, ei vastavirtaa. Niskala.
Moottorikelkkakilpailussa, niin kuin kaikissa muissakin moottoriurheilutapahtumissa, on määrätynlaiset hyvin tarkat säännöt. Varsin tarkat säännöt, joiden mukaan pelataan. Ja sitten sanoisinko, että moottorikelkkakilpailuissa kilpailun johtaja kantaa vastuun tekemisistään. Hän tekee kriittisissä tilanteissa yksin, jopa yksin päätöksen. Tuomaristo on sitten sellainen elin, joka ratkaisee määrättyjä asioita, josko niitä tuomaristolle saakka tuodaan, muun muassa vastalauseita ja tällaisia asioita. Ja moottorikelkkakilpailut pelataan määrätynlaisilla pelisäännöillä, niin kuin tuleekin pelata. Pekka Tuovilla 3 kilpailijaa tulee lähtemään tähän lähtöön, ja näistä yksi menee uusinta. Sitten. Yksi menee sitten jatkoon. Ja 15 sekuntia. 5 sekuntia. Ja niin putoaa Puomi. Ja numero 41. Tomi Ahmasalo lähtee jälleen tuohon joukkoon mukaan ja ottaa kärkipaikan ja hyppää ensimmäisenä tuonne. Tehkää tilaa, sieltä tulee kilpailija pois radalta, kun Tomi Ahmasalo, koneliike Seppo Koiviston kummipoika, finaaliin. Finaalikarsinat ovat käynnissä ja tuntuu siltä, että Tomi Ahmasalon vauhti on pitelemätöntä tässä vaiheessa. Toinen kierros täynnä. Ja viimeinen kierros aukeaa hetken kuluttua, kun kelkat tulevat tuonne Aallonkadulle. Viimeiselle kierrokselleen. Hän ajaa numero 41. Hän edustaa Lapin moottorikelkkailijoita tässä kilpailussa. City Hotelli on hänen. Ja sitten siellä on yksi kelkka. Yksi kelkka on tuolla Valtakadulla jälleen. Punainen keltainen lippu pyörii siellä niin kuin pitää pyöriäkin. Se varoittaa takana tulijoita. Ja Raanakelkka voi valmistautua siinä lähtöön. Viimeinen kierros on kuitenkin näillä kahdella kilpailijalla käynnissä, ja sieltä tulee Tomi Ahmasalo. Hän tulee johtaen tätä kilpailua. Hänellä ei ole enää mitään kiirettä tuonne maaliin. Hän on 20 metrin etumatkan tulvin. Sitten finalisti. Näin menee Tomi Ahmasalo finaaliin. Ja ratamestari lähtee, ja sitten lähtee Kelkka saman tien sinne. Ja jos sillä ensiapuihmisiä tarvitaan, ensiapuryhmiä on ympäri rataa. Seuraavana täällä ovat lähdössä numero 14. Esko Tuisku, Extreme Power Team, Extreme Power, Artikka ja Rovaniemi. 33. Henri Toppola, Länsi-Pohja Lynch ja Rukka paidassaan. Numero 31 on siinä sitten seuraavana tuossa lähtölinjassa. Ja hänhän on tietenkin Janne Jurveliin, Teo Lehtimäki kommandiittiyhtiön edustajana. Ja 25 on sitten myöskin siinä mutkassa Tuomo Forssell. Tuomo Forssell, tuo enduro-spesialisti. Yamaha Racing Team ja Motoroi Rovaniemi on Tuomo Forssellin paidassa. Ja näin putoaa Puomi. Ja näin lähdetään. Numero 25, Tuomo Forssell. Tuomo Forssell ottaa kärkipaikan ja paukuttaa tuon Yamaha-kelkkansa tuonne. Näin päälle ensimmäisenä Tuomo Forssell, jonka numero on 25. Hänet on sponssannut Motoroi Rovaniemeltä. Ei kuitenkaan ylivoimaisessa johdossa. Siellä on numero 14, Esko Tuisku.
Etelän Jurveliini Tokkola, Esko Tuistu, Ekström Kloven, Tiivin 14. Ja sitten on Janne Jurveliini, Teo Lehtimäki, 3. Tasaisesti, varsin tasaisesti tullaan. Ja kyllä siellä on Forssell. Kyllä siellä on Forssell kärjessä vielä, mutta hän ei ole päässyt karkuun noita muita kilpailijoita, vaan siinä on 2 kilpailijaa hänen kannassansa, kun viimeinen kierros alkoi. Otto Forssell tuolta Pohjois-Karjalan kilpailijoiden edustajana, Arvitson tiimin motorrojen kummipoika paikan loppuun saakka. Ja ottaa ja tuulettaa voittoa tullessaan tuolta. Numero 33 jäi viimeiseksi tässä lähdössä. Hän on Henri Tokkola, joka ajoi voiton muissa alkuerissä, mutta nyt hän ei onnistunut sitten samalla tavalla. Pojat, luottakaa puomi, päästäkää raamakelkka ylitse sieltä. Ensimmäisenä tuohon lähtöpaikkaa valitsemaan numero 30, Henri Alahuhta. Polariskelkallaan. Kun ratamestari on tullut tarkistuskierrokseltaan, Henri Alahuhta on siinä odottelemassa. Ja jälleen on näitä kankkeja siellä asialla. Pekka Tuovila, Kemijärvi. Ja tietenkin Metsähallitus ja Villi Pohjola. Esko Tuisku, Ekström Power Team ja Artikkat kelkka numero 14, vanha mestari. Ei vanha, mutta varsin kokenut kilpailija. Toinen Lapinläänin moottorikelkkailijoista, joka on saanut suurmestariluokan ajajamerkin. Pauli Piippola. Tämä legenda jo eläessään on ensimmäinen suurmestari ajajamerkin saanut kilpailija. Hän ei ole tänä päivänä tässä kilpailussa mukana. Toivon mukaan hän on täällä yleisön joukossa katsomassa tätä kilpailua. 15 sekunnin taulu on ylhäällä. Ja niin se putoaa tuo puomi. Ja kyllä Esko Tuisku saa hyvän lähdön, mutta lähtö on tasainen. Ja niin kuin nähdään, niin kyllä siellä solisluu saksiakin. Ja sitten putoaa yksi kilpailija. Turvakattaisia sammuttaa moottorin ja sitten sähäkkä vetoja. Ei muuta kuin matka jatkuu. Katsotaanko tuleeko vihreä katti sieltä kärjessä. Valot palavat. Onko se Esko Tuisku numero 14? Joka olisi menossa kohden Sittliä. Kyllä se muuten on. Ekström Power Esko Tuisku. Roikonen Rovaniemi. Ja rajusti painaa tämä mestariluokan ajaja tuonne vastaristeeseen. Toista kierrosta. Kohta Aallonkadulla valot välkkyvät. Nyt tulee lumipekkaa. Ja nyt tulee kelkka. Ja etumatka on tuollainen parin patin verran. Esko Tuisku. Vauhdikkaasti. Numero 14. Sitten numero 43. Villi Pohjola, Kemijärvi, 2. Enduro-kuljettaja Tuovila, Daltonin veljeksistä, keskimmäinen. Ja sitten numero 30. Henri Alahuhta. 3. Jälleen valot Lumi-Pekkassa ja Esko Tuisku ja Tuovila Pekka. Pekka Tuovila tulee rajusti, mutta ei saa kiinni Esko Tuiskua. Esko Tuisku menee finaaliin. Esko Tuisku menee finaaliin. Ruutulippu. Ja näin on Esko Tuiskun ruutulipun alla. Niin on Pekka Tuovilakin ja sitten on numero 30. Henri Alahuhta 3. Ja me olemme päässeet niin paljon pitkälle kilpailussa, että lähtöpuomin taakse tuleva 380 luokan junioriluokan finalisti ajamaan kilpailun voitosta 4 kierroksen mittaisen kilpailun, mutta ilmeisesti Tamppari lähtee kuitenkin
kuitenkin radalle tekemään tuossa tuon alkusuoran lumivallin tasoituksen, kun täältä tulevat edellisen lähdön kilpailijat maaliin estutuis, kun meni finaaliin. Eli näin ollen merkki, meillä on siis kaksi lähtöä enää jäljellä, eli tämä 3.80-4.4. 5 sekuntia. Ja näin puomi putoaa. Ja tasainen lähtö, varsin tasainen lähtö. Eikä oikeastaan voida kyllä sanoa kukaan sitten. Mahdollisesti Kiskonakki Näkkäjärvi Lomake mahdollisesti otti kärkipaikka 4 kierrosta. Lomatex numero 1, joka tulee kärjessä. Ei olekaan vaan numero 31. 31 Arto Tuisku, ja huutaminen on sallittu. Taputtaminen on sallittu. Kannustaminen on sallittu. Mistäkääpä pikkaisen möykkää. Möykkää tämän Koskikadun varteen. Hyvä yleisö, siellä on rovaniemeläinen toisen polven kuljettaja. Kärjessä hän on numero 31. Roikoneen Arto Tuisku. Somatti Näkkäläjärvi, joka on Lomatexin värejä puolustaen, ja niin on finaali saanut toisen kierroksensa, ja 2 kierrosta on vielä jäljellä. Numero 1 istumatti Näkkäläjärvi Lomatex, onnisoikaa, lipskelkallaan Ylä-Lapin edustajana, 81 syntynyt Vuorukainen vetää joukkoa. Hänen kelkassaan on numero 1. Onko hänellä myöskin palkintona tänään ykköstä? Katsituisku kakkosena, numero 3, Antti Niska. Rovaniemeltä hänkin kolmantena. Ankaraa kappailua, lumi lentää. Nuoret miehet ovat liikkeellä. Kokemusta on moottorikelkkailusta. Osin moottorikelkkailijat on kasvattanut sinne junioreita. Istumatti Näkkäläjärvi tulee Ivalosta. Ja hän johtaa kilpailua. Annetaan ja sitten numero 3 Niska kakkosena, ja Näkkäläjärvi tuulettaa siellä tätä komeaa voittoa, ja Niska kakkosena, Artsi Tuisku kolmantena. Tässä siis nuo 3 kilpailijaa, jotka kävivät tuon Ankaran 4 kierroksen finaalin, ja sanoisinko, että Lapin poika ei voiton Ivaloon. Iskomatti Näkkäläjärvi lyksillänsä ja Lomatexin paitaa kantaen. 380 ja onnittelut vaan Iskonakki Näkkäläjärvelle siitä hienosta suorituksesta ja kaikille pojille kovasta kisasta täällä, näin eikö niin? Kyllä, nimenomaan juuri näin. Ja meillä on todellakin tuo illan päälähtö vielä jäljellä nähtävänä, eli ison luokan finaalikilpailu, joka noiden karsintojen jälkeen sitten erotti Jyvä Tapanista, jos tällä tavalla jälleen käytettäisiin tuollaista sanottaa. Ja nämä jyvät, jotka tulevat sitten ajamaan tuon finaaliin, ajavat 5 kierroksen mittaisen finaalin. Ja kysymyksessähän on 440 kuution moottoreilla varustetut vakiomoottorikelkat. Janne Tapio, hän on syntynyt vuonna 1975, on Rovaniemi Lapin moottorikelkkailijoiden kasvattaja. Hän ajaa lyksmoottorikelkalla, niin kuin tiedetään, ja tämän illan kummipoika koneliike Seppo Koivistolle. Hänen viereensä asettuu numero 41, kaksinkertainen Euroopan mestaruus hopeamitalisti numero 41, Tomi Ahmasalo, myöskin syntynyt 75, edustaa Lapin moottorikelkkailijoita, ajaa skiidulla, ja hänen kummi setänsä on tänä päivänä City Hotelli, joka on tuossa Rovaniemen keskustassa varsin viihtyisä paikka. Ja sitten siellä on meillä vielä kolmaskin, hiukan iäkkäämpää ikäpolvia edustava suurmestari luokan merkin omistava numero 14, Esko Tuisku, joka ajaa tuota niin Arttikat kelkalla. Esko on syntynyt 55. Sitten meillä on siellä varsin nimekäs kuljettaja Tuomo Forssell Pohjois-Karjalan moottorikelkkailijoista. Hän on syntynyt vuonna 69. Edistää Yamaha Reittää, ja hänen moittajansa on Motorroi Rovaniemeltä. 5 kierroksen finaalikilpailuun, että nyt sitten
nähdään todellakin vauhtia, mitä vakiokelkalla voidaan tällaisella katuradalla yleensä ajaa. Nyt sitä ajetaan. Ja näin lähdetään, tasaisesti lähdetään, varsin tasaisesti lähdetään. Janne Tapio kuitenkin ottaa siellä. Jatkalla lähtee kakkosena. Ja näin menee Espo Tuisku kolmantena ja Tuomo Forssell neljäntenä. Arvoisa yleisö, pysykää kuitenkin hiukan kauempana, nimittäin kelkat tulevat raju. Sieltä tulee numero 41. Joka on Tomi Ahmasalo. Ja City Hotelli. Ja sitten siellä on tietenkin numero 14. Espo Tuisku, Rui Kone ja Tuomo Forssell, joka on motoroinen. Janne Tapio. Nyt nähdään siinä Euroopan nopeimpien moottorikelkkailijoiden vauhtia. Ammattimiehet ovat asialla. Tomppa Forssellilla on ongelma. Ja sitten kilpailusta äkkiä kelkka pois sieltä radalta. Finaalissa ollaan ja näin saadaan kelkka pois sieltä radalta. Keltainen lippu pyörii siellä. Kelkka käy, mutta siellä on jotain tapahtunut tuolla alustassa ilmeisesti. Janne Tapio menee menojaan. Sitten tulee Tomppa Ahmasalo kakkosena ja Tuomo Tomppa Forssellilla nyt tätä onnea. Hän selvisi kaksi kierrosta tuossa kilpailussa, vajaat kaksi kierrosta. Ja sitten tulee Esku kolmantena, Tomppa Forssellissa kilpailu neljäs. Kun Janne Tapio on jälleen tuolla Aallonkadulla, tulee. Tomi Ahmasalo ei pysty vastaamaan tuohon nopeuteen, kyllä Euroopan mestari näyttää tässä katuratakilpailuin pyntensä. Hän vetää joukkoa ja niin, ja se on varman tuntoista, se on tasaista varman tuntoista menoa. Kelkka on kimmingissä ja Esko Tuisku on annettava pereelle. Esko Tuisku tulee hienosti sieltä kolmantena, kun Janne Tapio johtaa kilpailua. Janne on jo Aallonkadulla. Tässä on hyvä kontrasti meillä nyt. Janne tulee tuolta Aallonkadulta, Esko Tuisku on menossa Koskikatua ylös. Yli puoli kierrosta on Janne Tapio ottanut kiinni Esko Tuiskua ja ottaa tämän ensimmäisen katuratakilpailun voiton. Ja Tomi Ahmasalo tulee onnittelemaan siinä Janne Tapiota. Ja Esko Tuisku hienosti Esko Tuisku kilpailussa kolmantena ja tuulettelee tullessansa. Ja menee tuonne näiden kolmen kärkikuljettajan joukkoon. Ja pojat sieltä sitten antavat onnittelunsa Espolle, niin kuin tuleekin antaa. Ja näin sitten siirtyvät nämä kolme kilpailijaa tuonne Aallonkadulle, jossa nämä kilpailijat pysäytetään. Ja yleisö ei voi mennä radalle tässä vaiheessa, älkää toimitsijat, päästäkö yleisö radalle, kelkkoja on edelleen vielä siellä radalla. Kelkat tulevat tuolla radalla, ne tulevat jäämään rata-alueelle. Odotetaan, jotta kelkat pysähtyvät, ne jäävät tuonne Aallonkadun kulmaan ja siirryn tuonne palkintojen jakopaikaan. Tähän maalivuorakkeen alle kukkareelle, sieltä tulee. Kolme kelkkaa, neljänneksi tullutta kilpailijaa, vaikka jalkasten tulemaan tänne kilpailupaikalle. Meidän voittajille Euroopan ensimmäisessä katuratakilpailussa, jossa parasta vauhtia piti numerolla yksi Janne Tapio. Ja Markku Mettänen, Tero Yli-Anttila ovat nämä herrat, jotka nuo palkinnot ojentavat. Tomi Ahmasalo, Lapin moottorikelkkailija, Rovaniemi. Ja sitten minulla on erikoinen ilo kertoa tämä kolmas henkilö teille. Pitkän linjan kulkija siinä nuorten miesten vieressä, Esko Tuisku, Rovaniemi.
Joo, ja eikö se Erkki Esko joskus ajatellut lopettaa koko kelekkailu, mutta niin me saatiin vielä Eskokin mukaan. Ei ole huhupuheita, huhupuheita. Näinhän sitä sanotaan. Lomppa Forssell, Pohjois-Karjalan kelkkailijat ja 3/4 sija. 2 Euroopan mestaruutta, 2 Pohjoismaiden mestaruutta, kuinka monta Suomen mestaruutta, 1. katuratakilpailun mestaruus. Miltä tällainen stadioncross-kilpailu keskellä kaupunkia tuttuu? Kyllä tää on niinku aivan ehdoton kilpailun muoto, että yleisö on ollut tosi paljon paikalla ja se niinku pistää ajamaan ihan tosissaan ja sitä itse haluaa niinku näyttää kaikille ihmisille, että kuinka me osataan ajaa. Ja tulee hyvä show. Oletko sä ensi kaudella mukana Suomen puolella vai Kanadan lipussa? Sitä ei tässä vaiheessa pysty kyllä kertomaan, että ei tiedä itsekään. Oliko tarjouksia? No kyllähän sitä kaikennäköisiä tarjouksia aina tipahtelin. Ja kun mä kysyn yleisen mielipidettä, onko yleisö sitä mieltä, että Janne ei saa meitä jättää? 1, 2, 3 ääntä! Yeah! Ei saa, Janne. No, miltä se tuntuu? Kyllähän se hienolta tuntuu. Täällä on mahtava ajaa, kun on yleisöä ympärillä. Tulee ihan erilainen fiilis kuin tuolla, missä ei ole ihmisiä. No se on aivan varmasti, tuossa oli Tomi Ahmasalo. Ja sitten menen hyvin mielelläni tämän seuraavan herran juttu sille tänne. Ja tuota sanoisinko, että tässä meidän vanha väärtimme Esko Tuisku on tuota tässä näiden nuorten miesten jälkeen 3. ja kommentit. No kyllähän tämä tosi mahtavalta tuntuu, että näkee vielä, että ne jollakin lailla pysyy noiden junioreiden vauhdissa, mutta kyllä ne tosi lujaa menee, että kyllä ne kylmää kyytiä antaa. Niin kyllä se varmasti se kyyti on ollut kylmää todellakin tänä päivänä tässä. Ja sanoisinko, että pilipaliukko ei pärjää laisinkaan näissä tilanteissa. Ja tämä 4. henkilö, joka on tässä nyt sitten ilman kelkkaa, ei ole myöskään mikään pilipaliukko, vaan hän on Tomppa Forssell Pohjois-Karjalan kelkkailijoista ja antoi kovan vastuksen tälle rovaniemeläiset triolle. Mikä se tällainen kilpailumuoto sinun mielestäsi on? Erittäin hyvä kilpailumuoto. Ja tuota niin, esimerkiksi enduro on nyt viime vuosina ollut niin kuin sinun päälaji, ilmeisesti säilyykin. No joo, säilyy, että meillä Joisuussa ja Pohjois-Karjalassa ei ole tällä rossiratoja enää missä harjoitella. Ja se on niin silti viimeisestä 3 vuonna ajanut niin pääasiassa rossia ja se on nyt sitten jäänyt vähän toissijalle, että enduro on paljon, meidän osassa paljon helpommin minulle. Niin sitä nyt jatketaan toistaiseksi vielä. Vuosi 98 vielä, että katsotaan sitä eteenpäin. No niin, hyvät herrat. Minä kiitän teitä tästä, sanoisinko Sirkus Huvista, ja minä pyytäisin, että herrat siirtyvät tuohon seuraavalle kumppareille, me annamme junioreille. Periaatteessa voi sanoa, että pojat on syntyessään saaneet ensimmäisen vaivan alle polttorin kelkan. No niin, ja nyt me olemme sitten saaneet tuohon kumppareille nämä C380-luokan kilpailijat, ja näistä parhaana Isko Mäkkäläjärvi. Hän tulee Ivalosta. Ja 2. Antti Miska Rovaniemi. Kolmantena Arto Tuisku Rovaniemi. Tässä meneekin samaan perheeseen näköjään enemmän. Onneksi olko Arto oikein paljon. Ja 4. kilpailija on Jussi Purra Muonio. Viidentenä Jarkko Pallari Rovaniemi. Miltä se tuntuu, kuule, istua nyt tässä televisiokameroiden ja kameroiden edessä? Hyvältä. Hyvältä varmasti. Sinä olet Inarista ja isäpapan nimi on? Matti. Matti Näkkeläjärvi, ja Matti on yksi vaikuttaja siellä Inarin kirkolla, eikö totta? Tämän näköinen on meillä tämän päivän juniorisankari Isko Näkkeläjärvi Inari. Sitten minulla on tässä Antti Miska vieressä. Kuulet, tuota niin motocrossi on ollut noin niin kuin leipälaji. Miltä se tuntuu nyt sitten istua tässä moottorikelkan päällä 2. tässä katuratakisassa? No hyvältähän se tuntuu. Isä oli äsken muuten 3., nyt on poika 3. toisen polven kilpailija. Oliko tämä Artsi niin kuin kenties makein kisa?
Jaa, en tiedä. Ehkä. Miltä se tuntui ajaa tässä kotikylän keskustassa? Mahtavalta. Tietenkin oli paljon yleisöä ja mukava rata. Kiitos antaa järjestäjille, että on tähän ison vaivan nähnyt tämmöiseen katukilpailun järjestämiseen. No niin, ja sitten meillä on tässä muoniomies. Tämän vuoden kometta, sanoisinko, että tuli julkisuuteen ensimmäisessä kilpailussa tänä talvena. Poika on nimeltään Jussi Purra. On niitä harvinaisia muoniolaisia moottorikelkkailijoita, ja silloin tällöin pullahtaa sieltä. Minkä näköisiä tulevaisuuden suunnitelmia nuorella miehellä on? No, ai jatketaan, että se elokästi sieltä iso. Ikä oli? 13. 13 vuotta, ja tässä vielä pari-kolme vuotta aikaa, ja sen jälkeen sitten isompaa. Mitkä sellaiset tukijoukot sieltä muoniosta löytyy? No, eipä siellä isän kanssa, veljen kanssa laittanut. Artsin kova kilpakumppani, Saarenkylän tasapäitä edustava Jarkko Pallari. Miltä se Jartsu tänä päivänä kilpaileminen tuntui? Joo, ihan hyvältä se tuntui. Hyvältä se varmaan tuntui. Sä oot onnistunut ja epäonnistunut ja joskus mennyt hirmunappiin ja joskus mennyt aivan mistä myrksen kanssa samoille lukeville. Oliko tämä päivä epäonninen vai onninen? Eiköhän sitä välimaastosta lähde. Kyllä se viides paikka tietenkin tässä porukassa on sitten välimaastosta, minä sanoisin paremmille plussan puolelle. Hei! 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 Kiitoksia. Me näemme ja kuulemme. Hyvää talvea teille kaikille. Kiitoksia tästä illasta. Kiitoksia yleisö. Pitäkää lippua Tornioon. Rovaniemi on hieno paikka. Ja myöskin täältä meidän puolesta äänitoisto ja valotekniikka. Niillä kova homma.